siinä näyttäisikin olevan päivän löytö. Joku oli tosiaan heittänyt 5 euron setelin tonne Sokoksen roskapönttöön. En tiedä, käykö tällä sitten niin porvareita asiakkaita, ettei ole edes, ettei viitti tämmöistä pikkurahaa edes mukanaan kantaa, mutta mä tämän kai otan mukaan, tuskin vaan tästä nyt sitä sarjanumeroa muistaa, että tää on juuri hänellä ollut tää seteli. Hyvää uuden vuoden aattoa tosiaan kaikille YouTuben katselijoille myöskin, että tosiaan saa kohta ilotulitteita ruveta 1,5 tunnin päästä ampumaan näihin kuviin.